Meillähän on paljon innovatiivisia ajatuksia, biotalous rakentuu niille. Meillä on paljon jo olemassa olevaa tutkijoiden ja yritysten välistä yhteistyötä, ja etenkin nyt meillä on ihan kansallisestikin ainutlaatuinen osaamisverkosto. Tällaista ei mun käsityksen mukaan muualla Suomessa ole. Ja nyt kun Luonnonvarakeskus etabloituu voimakkaammin vielä tähän Kokkolan kampuksen yhteyteen, niin tämä Luonnonvarakeskuksen osaaminen tässä alkutuotannossa ja luonnonvaroissa, joita tyypillisesti meillä kemian ihmisellä ei sitten ole, niin kun me yhdistetään siihen tämä kemian osaaminen, niin silloin meillä käytännössä on tämä koko ketju, jota täällä on peräänkuulutettu. Eilen keskustelin sahateollisuuden kanssa, mitä tehdään sahan purulle, ja voi että meillä oli mahtavat keskustelut, ja kuinka paljon mä taas opin uutta.